Moi! Moi! Ja tervetuloa uuden pelisarjan pariin. Elikkä niin kuin nyt varmaan huomaattekin tuosta kuvasta, mikä tässä meidän alapuolella on, plus se, että me ollaan tupla niin kuin samassa kamerassa yhdessä vierekkäin. Elikkä nyt on uusi pelisarja, tämän niminen kuin Stone-peli. Eli tämä on vähän enemmän tämmöinen aikuisille suunnattu peli, kuin sitten taas perheen pienimmille. Ja tässä on onneksi kuitenkin tekstit, ja tämä on englanniksi, niin ihan ne perheen pienimmät ei sitten ymmärrä. Mutta perheen pienimmät voi vaikka mennä katsomaan meidän Minecraft-videoita, ja vähän vanhemmat voi sitten jatkaa katsomista. Eli tosiaan Stone-peli, ja tämä on Convict Game Presentin tekemä. Ja tämä on nyt meidän ensimmäinen kaupallinen yhteistyö Miffelin kanssa, koska me saatiin tämä ilmaiseksi tämä peli. Kun mun broidi on tässä pelissä ollut mukana 3D-artistina, eli hän on tehnyt kaikki nämä niin kuin graafiset, mitä tässä pelissä näkyy, niin on tehnyt. Ja nyt pitäisi sitten lähteä katsoa, että millainen peli. Tämä on tosiaan tänään, mä en tiedä, kerkeekö mä pistää tänään perjantaina, tämä on julkaistu, niin tänne YouTubeen. Toivottavasti kerkeä, mutta jos ei, että menee lauantaille, niin sitten on lauantai, että se on perjantaina tullut tämä peli, ja siis tosi uusi peli on kyseessä. Mutta pitemmittä puhetta, mennään katsomaan, ollaan saatu alkusanat, eli otetaan toi kuva tuosta pois, noin. Eli pelin käynnistää, niin se on tämmöinen, tulee, tai itse asiassa se alkaa se story modi ekana, mutta kun se on kerran jo me ollaan käynnistetty, niin se sama tulee, kun pistetään täältä story, eli pieni ero, mutta kuitenkin ei isoja. Mutta nyt ollaan tässä valikossa, niin katsotaan, pistetään toi story saman tien, pistetään new game sieltä. Lähdetään katsomaan, millainen peli tää on. Alex, Chucky, where are you? Oh, fuck. Okay. Hey, what happened last joku night, Chucky? Tää, niinku, Alex? Joku, en mä tiedä, oliko tää etsivä tai joku. Mä en ole varma. Nyt joku Alex on kyllä hukassa. Puhelin se on. Ja se oli vähän ehkä rakulassa. Siellä oli jotain tölkkiä lattialla. Hey, yeah, you got the bloke. Who's calling? Kuka se soittaa? Your life? Elämä soittaa. Niin kuin tiedät, se loppuu nyt. Okei, ei näe enää Aleksia. Mitä? On kyllä söpö kuolla. Fuck! Beep! Ei piti sanoa. Eli wake up, action 1, part 1, wake up call. Okei, eli tuolla ohjeet. Liikutaan ja hiirestä katsotaan. Ja tässä oli vissiin ei kun niin tossa ei ollut sitä, että kun se alkaa se story, niin siinä pitää painaa enteriä tai sitten aata, eli pystyy pelaamaan kapulollekin tiettävästi. Ei ole kokeiltu, mutta vissiin pystyy, pystyy niin kapulalla ja sitten tietokoneella, eli siis hiirellä ja näppäimistöllä. Mutta katsotaas. Eli tuolla eestä kun painaa, niin tulee noin mitä niin kuin use item juttui. Ja siihen tulee toi pinkki pallo. Pinkki pallo on sitten semmoinen, että siinä pystyy tekemään jotain. Katsotaas, mikäs, eli täällä eskistä mennään valikkoon, se näkyy tuolla hyvin. Joo, kyllä. Katsotaas, kontrolli. Kontrolli layout, normal y, invert y, mouse. Okei, niin tässä ei pysty säätämään sillä. Tässä on vähän nopealla tää on toi hiiri, mutta joo, mennään noilla. Katsotaan graphic. Low, mifi, hifi, sick. Sairaalla mennään, kyllä totta kai. V-synkkin saa olla päällä. Window full screen. Okei, full screen, että nähdään, että saadaan tää peli tähän, mutta joo. Ja audio, pistetään tuota, itse asiassa niin, me laitettiin jo aikaisemmin musiikkia pikkusen pienemmälle, koska se kuuluu. Kuuluu niin voimakkaasti sieltä ja sain tiedon, kun kysäsin, eli musiikkia saa käyttää tässä, että ne on tehty peliä varten, eli ei haittaa. D17, Ryan Little. Mikä se on tämä artisti? Tämä on aika chillimusa. Mut se on vaan niin hiljaisella, ettei oikein kuulu. Joo. Se on ihan hyvin. Mä tiedän, no mä pystyn kyllä peliään niin sitten tuolla pelissä, ei kun siellä siis nauhoituksessa nostaa onneksi. Ja nyt mennään tosiaan Miffelin kanssa ihan korvakuulokkeella jaetulla kettomeiningillä. Mä en löytänyt meidän jakajaa mistä, että saisi pistettyä kuulokkeet jaettua silleen, että olisi vähän parempi, mutta kyllä tää näinkin menee. Katsotaan, tänne ei saa kirjoja, ei saa, siellä jotain hienoja tauluja. Katso, tuuletin vähän on hitaalla, pörisee. Mutta katsotaan, tossa on vielä sota Aleksille.
Aleksi oli hukassa, soitaan. Ani, meidän katsoa aina tuohon kiitos kameraa tuolla, nyt kun ollaan yhdessä. Ei vastaan. Joo, ei. Kokeillaan siihen pysty uudessa redaijalle. Who the bloody hell was that? Blocked. Okei, okay, blokattu numero. Nonni. Okay. Siinä on hieno taulu. Oranssi. Aika siellä moderni. Vähän on tota, vissiin maistunut tommonen joku juhlajuoma. Vesijuoma ja sitten tommonen kokisjuoma ja joku kokis. Tommonen. What the fucking shit? Aha. Tää ei oo vissi oikein siivonut. Tekeekö tää musaa, kun täällä on tommonen okay. Vähän niinku millä teidän tututuun, niin saadaan musiikkia. Investigate flat. Käydäänkö vessassa? Okei, okay. Elikkä flatti. Joo, niin ja tässä on vissi. Mä en oo kauheasti kattonut, mutta yhden kerran kerättiin kokeilla, mutta sit nauhoitus jouduttiin aloittaa alusta, kun se vähän meni huonosti. Elikkä tässä jos painaa, rapiks tää pyllyä se? Ihan kuin. Eli jos painaa välilyöntiin tietokoneella, niin tää pistää oh. Tupakaksi. Voi ei. Aha. Oho. Okei, ja vähän no. Pätkäs peli. Se ei vaan syttynyt kunnolla. Niin. Joo, elikkä, mut sitten ei pysty liikkua ollenkaan, jos on tupakka huulessa. Uudestaan no, välilyöntiin se... Heitti sen vaan okay. Sinne lattialle. Okei, itsellä on muuten hienot sandaalit. Tuollaiset pinkit. Oo, joo. Nyt sinne vessaan. Hieno kello. Ai niin. Joo, mennään käymään vessassa. Katsotaan, oi oi, vähän minä... Telkkari. Joo, onko... Tölki. Siinä vähän tykännyt. Wait, that's just me. Säikähti itteensä. Onko teillä koko ajan nää lasit päässä? Rillit päässä. Tummat silmät. Ankka. Oi, Ankka. Mennään katsoa, mitä Ankka tekee. Mitä? Chuki. Hey, Quacky. You have any idea where Alex is? Aww. Okei, okay, mä ajattelin, että tupeeksi Ankka puhuu sinne. Quacky. Sä quacks a lot. You know where Alex is? Okei, sure. Okay. Ja tosiaan ei pääse takaisin, jos painaa eskiä, eikä eestä, vaan se on pakko ottaa jompikumpi noista valinnoista. You know where Alex okay. Is? Mennäs katsotaan. Missä olen? No joo. Noi, pääsikö suihkuun? No joo. Mä en, ei täällä, täällä ei ole suihkua. Täällä ei ole. Tossa ei ole. Se on ei sitten ämpärillä pitää mennä sinne. Niin mustahan mä sanoin alussa, että tää on isoveli ollut 3D joo. Niin artistina. Kyllä, joo. Nyt muutama kerran joutuu aloittaa tää nauhoitus uudestaan, niin kun se sitten vähän pissas, niin oho, siinä on vähän tupakkaa. Niin tosiaan, sen kautta sitten saatiin tää ilmaisena ja katsotaan nyt tosta jotain. Yeah, the drum machine's okay. Okay. Joo, joo. Sä oot liian nopea. Tuleeko tää viiveellä vai menikö rikoiksi mitä? Okei. Okay. Oi, kylläpä okay. Se vissiin vähän pätkäsi. Mä en oo ihan varma, että kun mä sain tän avaimen, että onks tää vielä niinku beetassa vai onks tää telkkari sitten ihan... Vähän meinaa ollut pientä pätkimistä. Joo, mut telkkari toimii se. Oh. On hyvä. Mitäs sieltä tulee jotain kotimaisia mustavalkoista? Joku mykkäelokuva. Joo, kun siinä tulee tekstiä. Mm. Mitä musiikki? Ihan niin kuin olisi ollut Pelle-Hermon joku semmonen. Kuulet? Vähän niin kuin semmonen Pelle-Hermon, niin se vinguttaa sitä. Siinä joku tehnyt hieno... Chuki-saart is okay. Chuki-saart, okei. Okay. Kukas on Chuki? Katsotaan, okei, okay, sinne ei päästä. No, kirjoja, se on hyvä, että opiskelee. Jos katsoo keittiö, aha, täällä on vähän tiskiä taas juo. Pulloja kyllä löytyy ihan sikana. Wow. Tää tykkää juoda vähän tuommoista niin kuin vihreätä pullojuomaa, mitä se sitten ikinä onkaan. Okei, okay, eli tulee ohjeet, tota, smokea pystyy, eli... No, mutta ei tupakka tappaa, me ei haluta polttaa tupakkaa hyvin hyvin. Siellä on, joo, onhan toki tuommoinen keittiö, että siellä on niin kuin vain juomia. Ylähylly täynnä. Mut katsotaas, mennään jääkaapille. Halloumi tofu. Juustoja. Ai halloumi. Niin. Aja, okei. Okay. No hyvä, että miffeli ties. Mulla ei ollut mitään hajua. Viis pakkii tupakkaa, viinuja, skotsi, disco, okei, okay. Eli aikamoista tommoista
Ja eestä pääsee sitten tosiaan pois siitä palikosta. Että jos tuossa menee ja painaa eskiä, niin sitten se tulee vaan tää valikko tähän, mutta sitten on resume ja eetä, niin päästään pois. Katsotaan, sielläkin on tommonen vähän tyhjä taulu. Siellä on kyllä jossain keskustassa, meillä menee tommosia autoja. Katsotaan, pistetään semmonen joku ehkä 20 minuuttia per jakso. Ulos. Joo, nyt ollaan käyty kaikki, eli kämpässä ei enää mitään, niin mennään ovesta. What is this? The necklace Alex kept begging me to buy. Chucky would never take this off. This is bad. Not Chucky. What's happening? Okay. Relax. Rento. Relax. Bring it down. Bring it in. Okay. Okay. I should look around. Katso ympärille. Eks mä? No just katsottiin. Nyt ulos. Siinä on partaterä vai mikä tässä on lattialla? Onko se partaterä lattialla? Missä partaterä? Onko se... Varmaan tulitikkura sieltä joku. Mä en ei päästä enää. Pääse. Okei. Okay. Mihin meidän pallo pitää sitten... Pitääks meidän mennä... Aha, puhelin. Juokse! Chucky! Hands for the bone! Alex? Oh, calm down, mate. It's Les. What's going on? Ahaa, onkohan tässä mitään aikaa, mitä pitää... Les? Kuka on Les? Okei. Okay. Les! I can't find Alex! Missä on Alex? Hei, kerro! Again, Alex is missing! And somebody's trashed our flat! And the necklace! It was the on the floor! The necklace you got from Helsinki? Uh-huh. Yeah! Someone called and said I'll never see Alex again! Mate, that's kidnapping! You should call the cops! Joo! Sanotaanko poliisille? Mitä tehdään? Ei poliiseja. Hoidetaan tää ite. Plus I'm a private investigator, remember? Niin. Annen niistä on yksityinen etsivä, niin. Ahaa, se oli. Yeah, I'm serious too. Joo, se hoitaa sen. I handle it. Yeah. No working furries, okay? Yeah, right, eh? Furries. One I'll call Devil. Mate, fuck Devil. I said I'll find Alex. I'll call you back. Okay, mate, be careful. And mate, I'm here for you. Okay. Tuut sä ottaa mua. Okay. I'm gonna find you, Alex. I'm gonna find you, Chucky. I'm coming for you. Kyllä me löydetään Alex ja Chucky. Avain pitää löytää. Okei. Mistäs meillä olisi avain? Missäs niitä voisi find flat keys? No ne voi olla varmaan missä flat vaan keys täällä. Siis flat, eiks flatti on niinku... Onks se semmonen niinku... Vai flat keys? Eiks flatti on siis... Mä en okei... Siis niinku... Ei kun linkistetty siis semmonen... Missä ne vois olla? Onks sun olla täällä? Täällä ne varmaan. Onko? Aha! Miks? My keys! Wait! What happened last night? No en tiiä. Eikö siis flätti, siis onks flätti niinku asunto? Mä en nyt oikee vissiinkin niinku liian flätti. Niin. Eli siis tää, tai onks se jotain slangi, onks se niinku joku... Ei mitään tietoa. Lost. Nyt päästään ulos. Oh. Smoky Possum. Smoky Possum Bar? Mm-hmm. Ah, our old froth house. We haven't been there in yonks. Okei. Okay. Okei, oliko siinä ensimmäinen? Okei. Okay. Ah, niin pitääkö tässä valita? Mihin me piti Smoky? Mennäänkö me sinne vai? Possumiin. Mennäänkö? Joo. Mut hei, periaatteessa nyt että saadaan tää perjantaina, mä pystyn julkaisemaan tämän teille nyt illalla vielä nopeasti, niin voitais lopetella tää jakso tähän ja jatketaan tästä ensin niin kun eteenpäin. Tää oli tämmönen niin kun tutustuminen tähän peliin, ensimmäinen jakso, ja tehdään sit sen jälkeen jotain parikymmenen minuutin jaksoja eteenpäin. Katsotaan, mulle ei ole mitään haju, kuinka pitkä tää peli on, montako jaksoa tähän saadaan tehtyä, monta chapteria tässä on, mutta tota, vaikuttaa hyvältä, hauskalta. Ja ei muuta kuin kovat odotukset ja katsotaan seuraava jakso, varmaan tulee sitten, mä en tiedä, tehdään, varmaan viikonloppuna tehdään näitä kuitenkin putkee ja nauhoitellaan putkee, mutta seuraava tulee sitten varmaan, en saa vielä sanoa koska, mutta tulee sitten kun se tulee. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä, jos tykkäsitte, pistäkää peukkuu, pistäkää kommentteja, meinaatteko ostaa, plus se, että menkää ihmeessä ostamaan, on hyvä peli, 15 euroa maksaa, ei ole paha hinta, ja siihen saa vielä jotain lisäjuttuakin sitten muutamilla eurolla lisää, jos haluaa. Mutta mä laitan tuonne alas linkkeihin tämän pelin tekijän sivuston, ja sitten mä laitan vielä
Steamiin sen, että mistä tän voi ostaa. Mut joo, tätä tykkäsitte ja katsotte tänne loppuun asti. Ja me nähdään mun nimi on Mussu. Ja tässä mun vieressä Mippeli. Ja me nähdään ensi jaksossa, katsotaan mitä Smokey Possumissa tapahtuu. Mutta se on siihen asti. Moi moi! Moikka!